Terve. Sepä Ertri kommenteissa, että mä oon puhunut tuosta omatekoisesta sinapista. Tosin mä tein kyllä turkin pippurisinappia, mulla on siitä video. Se oli ihan hauska juttu sillä lailla, että siitä tuli aika erikoisen makusta, mutta katsokaa se video, mä laitan tuonne kuvaukseen linkin siihen. Siinä oli yksi aihe tehdä semmoinen vähän erikoisempi sinappi, mutta mennäänpäs nyt ihan tämmöiseen kotosaan joulusinappiin. Ja jos tykkäätte väkevästä sinapista, mikä on todella sinapin makusta, että ei ole millään etikoilla ja tämmöisillä terästetty, niin tässä on ihan yksinkertainen ja helppo. Tämä ei vaadi oikeastaan niin kuin yhtään mitään, muuta kuin pikkasen laskutaitoa siinä mielessä, että laittaa sokeria ja tätä, niin mä oon laittanut sillä lailla, mä sanoin siinä, kun mä tein sen omenaleikkivideon, katsokaa sekin, niin mä laitan tänne kuvaukseen linkin siihen, niin siinä mä puhuin niin kuin itse tehdystä ja sillähän kommentissa tuli tältä, että voisit tehdä pienimuotoisen videon, kuinka tehdään. Ja tässä on yksinkertaiset aineosat. Sinappijauhetta, hienoa sokeria, sitten valkopippuria, jos tykkää laittaa. Mä laitan yleensä aina hiukan. Mä sekoitan sillä, että mä sekoitan 1/3 sokeria. Joskus mä oon laittanut puolekin, mutta se, jos tykkää vähän sellaista makeammasta, niin se on ihan jees. Ja tää ei niinku heti ole tullut sillä lailla väkevältä, että se menee niinku seuraavaan päivään suurin piirtein. Mitä kauemmin sen parempaa. Ja mä takaan, että vaikka täällä olisi 10-henkinen perhe ja kaikki sinappi hulluja, niin tämmöistä purkillista ei mene silti kuin puolet, että tästä tulee todella niin tuhtia. Sitä ei pysty sillä lailla kuvaan. Ei ole niin kuin missään kaupan sinapeissakaan niin väkevää. Mutta laitetaan tästä nyt. Tämä on ihan yksinkertainen tehdä. Saa nähdä paljon menee pitkin pöytiä. Mä laitan nyt vaikka kolme ruokalusikallista. Ihan sillä lailla, että toi määrä riittää kyllä jo niin kuin jouluksi mulle, kun mä oon semmonen, mikä eniten syö sinappia niin kuin näissä ympyröissä. Sitten laitetaan vaikka nyt tuosta 2 ruokalusikallista. Tai oikeastaan ne oli niin kukkuraisia toi sinappijauhe, että pistetään 3. Näyttää vähän. No, tollain mä oon sen ennenkin tehnyt, että niin. Sitten pistetään vähän valkopippuria sinne. Ei sitä viitti tehdä kauhean pippurista. No niin, nyt se peitti tuonne sokerin alle, mutta ihan ton verran mä vaan laitoin sitä valkopippuria. Ja sitten ei muuta kuin sekoitetaan. Noin, nyt ne on mennyt tarpeeksi sitten sekaisin. Ja tää voi laittaa ihan sen tähden kiehuvaa vettä, että toi sokeri sulaa. Mutta tää voi laittaa ihan mitä vaan mielikuvitusrajana, mutta mä oon tehnyt sillä lailla kahvia. Mä tuossa keitin ihan pienen määrän sellaista laihaa kahvia, kun mä itse juon aika myrkkyä, niin siitä tulee niin kun sillä lailla pikkasen sellaista erikoisempaa makua. Tästä kannattaa muuten tehdä sitten
suht vetelee aluksi, koska tämä kuitenkin sitten vetäytyy siinä ajan myötä kaapissa. No ei sinne liikaa lorahtanut. Kun tämä kuitenkin sitten paksunee. Kyllä toi kuuma vesi toi tän oikein sellaisen sinapin tuoksun, että tulee heti nousee täältä nenää. Toi jäi pieni kokkarelusikan kärkeen, mutta nuolastaa se puhtaaks. Tää on vielä sen verran, niin kuin mä sanoin, tää täytyy antaa niin kuin vanheta vähän, niin se maku paranee. Kyllä sitä tässäkin jo oli. Ei tähän kyllä liikaa sokeria tullut, että ei sitä ihan kannata yksi yhteen laittaa, mutta tästä tuli tän näköistä. Että ihan sillain sinapin. Tää on nyt jo kyllä sillain, että jos mä tämmösen tästä nuolassa, niin voi olla, että ilmeet vähän värähtää. Tää on siis, tää on nykyään, tää menee nenä ja ilman etikkaa, niin näin nopeeta se oli tehdä. Ja tosiaan niin tästäkin riittää mulla, no pitkäksi aikaa, mikä on pitkä aika sitten loppujen lopuksi, kun ajattelee, että mä oon sillä lailla tottunut vai kävin, mutta tällä keinolla se on ihan nopeasti. Joulusinappi, kun tämmöisen purkillisenkin tekee täyteen, niin koko ton jutun, ja tässä taitaa olla enemmänkin kuin tähän purkillinen, niin kyllä sitä riittää isolle porukalle vielä uuden vuoden nakkeihinkin. Mutta tämmöinen vinkkivideo tällä kertaa, ja kommentoikaa nyt, jos olette joskus sitten tehnyt sinappia, kuinka olette tehnyt ja niin poispäin. Ja kiitos kun katselitte, ja kiitos tilaajille, ja tilakkaa kanavani, ja peukuttakaa ja palataan sitten taas seuraavan videon merkeissä ja ei muuta kuin morjens!